Paljonko näyttää siimalaskuri? 106. Jaha. Yhtään ei oikein. Paljon tuossa on siimaa, eikö 300? Meillä on sitten se haavi, joka vääntyi siinä 15 kilosen kanssa. Ette oo tosissaan. Ollaan tosissaan. Saija mä ottaa tämä sittenkin, minusta vähän tuntuu. 90. Häh? Pitäisikö käydä tosta Paavurannasta haavinappaamassa? En tiedä riittääkö se tämän kalan kanssa. Riittää. Taas lähti. Onko yhtä raskaan tuntunen kuin 15? Ehkä enemmän laita yksi napsut. Anna minä kanssa, että vasta tulee. No. Kyllä se kertoo, ei parhaan liikaa. Oli muuten täysin samasta kohtaa se 15 kiloa. Niin oli. Ehkä 50 metriä. Voit... Täysin samasta. Vähän hiljalleen laskasi. Muista, että sinun kannattiin kerrata, kun... Anna vain valuu. No, ota vain airo kokonaan pois te liikkeestä. Teikä älä ota pois, kun jätäis siihen vetseen. Ei saa nostettua sitä liikkeestä. Joo, huomasin. Yritin kastella sitä, että se, kun se vinkuu. Kyllä on sen kokoinen kala, että sane ei otu. Joo, kyllä minä sen tiedän, että sane ei haavi. Vai menehänkö rantaan? Kyllä me ehkä sinne sen saa. Mut ei kannata, kun me saatamme joutua tempymään tähän kanssa aika paljon. Sitten, jos... sitten jos se on väsynyt, niin sitten lampaa nostaa ylös. Pitää kyllä soittaa Miskallekin, että jos me mennään liian alas, että tuleeko jelppimme. Ei tää välttämättä oo sittenkään mikään lisäkirja. Iso! En tiedä, veti 120 metriä siimaa ensimmäiseen spurttiin. Minun VN! Joo, rankaisen värit. Tässä me ollaan vähän ennen joppikämppä. Oi mii, kiitos. Tuokaa parempi haavi, jos teillä on. No eiks kuule? No täällä me se ei. Täällä me ollaan joppikämpän portseiden kohdalla kohta. Ei varmaan. Me veikkaan, että tämä on hemmetin iso kala. Kävi 25 metrisä ja nyt on taas kohta 70. Täh? Kävi 25 metrisä ja kohta on taas 70. No veikkaa sinne. Me tekkäyttääkö tuo toista yli 15 kilosta tuo haavi? Joo, hei. Mutta hei, Miska! Vittu. Voiko ne sen haavi? Joo, me soitan vielä sille, että tulee, niin tuota ajaa varovasti, ajat. Ei vittu, mä tähän pitää hei. Sitä on 60 metriä, on nyt siinä. Paljon. Ja niin 85 metriä, ja nyt on 90 metriä. Mulla on vähän niinku tiellä tää. Eikö ei ollut? Kalan kanssa saapi mennä. Se olis kyllä... Siellä. Paitsi että se on säkkien kivestä johtain. Joo, se oli vetäis kuule kivehenä kaikki. Voit vettä oikeastaan ylös. Mieluummin ei päästä sitä tohon Naamioen suuhun. Siinä on muutama aika paha kivi kyllä. Nyt se lähtee alas käsi. Voit vettä oikeastaan lähemmäs. Niin. Tuossa näkyy nimittäin tuo yksi kivi, missä se, minne se yrittää päästä. Laita yksi napsu tiukemmalle. Se enää meni kaksi. Joo, vähän. Me veikkaan, että jos me tämä ylös saadaan, niin meillä on koukut aika solmussa. Niin on varmaan, kun ei tuommoisessa yleensä kotitekoissa maapuissa on ihan parhaat. Ei.
Ilmoista vääntyy ainakin, vääntyy jo vitosen kalan kanssa. Niin vääntyy VNS-säkin vitosen kalan kanssa. Toinen koukku katsias lenkistä suuhun. Ja... Nyt 25 metriä. Ja ryppi ja punkas ja varmaan pari kertaa. Ei perso, miten se noin rannalla on? Vähän lähemmäs, vähän lähemmäs, vähän lähemmäs. Misko! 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 Mitä tehdään, jos se yrittää päästä tuonne rantaan? Se yrittää päästä tuonne Joppikämpän rantaan! Toka tänne se haavi ainakin ensimmäisenä! Tämä on ihan tuossa pari metriä rannasta. Tuossa on vaan se yksi saakelin paha kivi tuossa jokisuussa. 120 metriä otti lähdöstä heti. Ja sitten kävi kerran 25 metristä, niin vetäisi taas 100 metriä. Oh, tämä on oikeasti iso. Tämä on isompi varmaan kuin 15 metriä. Tämä on isojen kalojen. Painettiin just ennen soutajaa tuossa. Ei se ole alohen vielä valmis. Ei ole kauhean. Sama paikka, mistä se on alkuviikon iso. Sama paikka, mistä alkuviikon iso. Ja arvaa, minkä kokoinen rankainen. Vissiin 5 senttiä. Aivan pikku vaappu. Se on kyllä ihmeellinen. Ei ole näin isoa tappelua ollut varmaan. Hetkeä. Se sitten saattaa sitoa jonkun kiven ympärille. Tiedetään missä. Pitäisikö meidän mennä sen kiven yli? Mennään rantaan, se on sommi. Ha? No ei! 100 metrin päässä, mutta ei siitä paljon tiedä. Oli se nyt metrin verran. En tiedä paljon yli. Sova rantaa, sova rantaa. Kato, tuossa menee tölkki! Ei jumaa tukka! Älä se, se on näitten kivien alapuolelle ihmeessä. Paljon näyttää matkaa. Meni ympäri jotenkin siimalaskuri. Meni ympäri siimalaskuri. Aika lähellä se on. Älä hullu vähän, kauma! Käsin tuonnekin tuo kivi taas! Käsin huopaa! Oi shot! Otanko rantaan kiinni? Ota rantaan! Minä haluan haavia! Otatteko veneen keula? Jarva sene vaaputta. JN. Joo. Lähdään kivelle. Ei se tiedä. Ah,